Moikka vaan kaikille! Vihdoin jatkuu vauvahaaste, ja tätä ei ole siis sen takia tullut, koska mun peli sen viimeisimmän tallennuksen jälkeen, niin mun pelis kävi joku juttu, että mun saveit katoisi, ja sit mä joudun ottaa mun tiedostoista backup-savein, ja siinä mä en ollut pelannut ollenkaan tätä, niin kuin mitä mä nytten tein eteenpäin. Ja näillä on siis eri hiustyylit, ja täällä saattaa olla talo vähän erinäköinen. Rahaa mä katoin, että on sama, on eri päivämäärä kuin silloin, kun me lopetettiin, ja mä nyt sain siis muutettu nää täältä pois. Eli viime jaksossa Lily muutti pois ja Bob muutti pois. Nää näyttää vähän erilaisilta, tää näyttää erilaiselta kuin viimeksi. Ja sitten jos mä oikein katsoin, niin Steven oli ikääntynyt lapseksi ja Stella ja sitten tää Belle oli sen Bobin kaksonen, kuka ei vielä päässyt muuttaa pois. Ja meillähän on tällä hetkellä tässä tällainen ongelma, että mä en muista, mun mielestä me oltiin melkein kehitetty tää silleen, että tää pääsee tiettekö muuttaa pois, että nyt täällä on 7. Ja joo, mutta tehdään nyt tällä, mitä tässä on, ja täällä on näköjään erittäin likaisia. Mä unohdin jo, kuinka vaikeeta tää tulee olemaan. Voinko mä pestä ton lapsen tosta? Ei nopeasti tähän väliin vielä. Tuolla kuvauksessa on mulla teille alekoodi BookBeatiin, eli jos sä haluat lunastaa 90 päivän kokeilun, niin tää on voimassa 18.6., eli sen jälkeen tää mun koodi muuttuu 30 päiväksi, eli jos sä nyt haluat 3 kuukautta ilmaiseksi BookBeatiin, niin kannattaa hyödyntää. Ja toi on siis mainoslinkki, eli mä saan siitä rahaa, jos sä rekisteröidyt, ja se ei maksa sulle mitään. Eli muista peruu se, jos et sä haluu jatkaa sitä sun tilausta. Kiitos kaikille, jos te rekisteröidytte, se jeesaa ihan superisti mun kanavaa ja tätä toimintaa. Pese! Ja sit kumpi siinä haisee? Onko se Sylviä? Mulla on mikki vähän edessä, tässä pitää laittaa alaspäin. Mutta joo, aletaan vaan tekee. Ja meidän täytyy siis tehdä ensinnäkin täältä unelmois suuri, että me saadaan tälle noi taidot kehitettyä, kun tää oli tää häksi, mitä kannattaa tehdä, jos... Oliks tää mä en muista, oliks toi kaupunkielämään lisäristä, en oo varma, mutta tullaan tonne noin unelmoimaan suuria, haloo peli. Voisitko mennä sinne? Mä menisin kuunnella siis radiota ja opetella niinku tanssitaitoa tossa noin. Mä tajusin, että ei siinä ole mitään järkeä. Kirpputori auki. Tämähän ei siis tällä hetkellä ole raskaana. Joo, ei ole. Elikkä oliko meillä se meidän kerho ja ketä siellä nyt on? Niin joo, tää kerhohan nyt luultavasti, kun mä mun mielestä... Eiks me muuten tutustuttu uusiin tyyppeihin, mut sit nythän täällä on ongelma se, että mun täytyy etsiä nytten, siis tunteeks tää ketään edes? Ei vitsi, ihan kun mä olisin siinä viime jaksossa laittanut miehiin johonkin ja sit tutustunut niihin. Meidän pitää saada meidän äiti raskaaksi, mutta tällä hetkellä täällä on siis yksi teini, joka voi huolehtia näistä vauvoista, niin me voidaan äitin kanssa mennä. Mennään tutustumaan johonkin ihan uuteen mieheen, ketä me ollaan edes nähty, ja koitetaan iskeä se nyt sitten meille. Ja mistä mä löydän miehen, niin varmaan baarista. Mennään baariin nytten. Tää äiti ei ole kyllä pitkään aikaa päässyt mihinkään täältä kotoa, kun se on silleen, että jos sulla on vauvoi, eiku niin, jos sulla on teini, joka voi hoitaa niitä vauvoja, niin silloin saa lähteä, mut kun mä en oo vaan lähtenyt yli ikinä. Mutta oisko täällä nytten jotain miehiä? Täällä on Onni Raisboy. ei oo tonkaan lasta, koska ei tunneta sitä meidän lasti. Lasten sukunimeksi tulee nyt Riisipoika. Raisboy, ok. Moi. Liian surullinen. Oh my god. Pystyykö mä nyt kerhoon? Kutsu kerhoon. Haluatko tulla meidän kerhoon? Yes, mä oon aina halunnut sun kerhoon. Poistetaan noita, kun mun mielestä noidenkaan ehkä oli lapset, jos mä oikein muistan. Täällä ei nyt ole ollenkaan lisää miehiä. Et olisi ollut kiva, että täällä olisi niinku lisää vaihtoehtoja. Täällä on jo Kalle Haapala. Esittänyt ystävällisesti on tosi vihaseoloinen tyyppi, mutta... Tullaan nyt sanoa Kallelle moi. Mä aloitan kokoontumisen ja sitten me voidaan mennä heti pelehtimään ja... oletko... Mitä se sano? Oletko tosissaan, että tietysti haluaisin liittyä kerhoon vuuhuun? No totta kai, kuka nyt ei haluaisi. Iloinen esittely. Hirveetä. Toi on niinku, näyttää ihan siltä, että se saattaa läimästä meitä, kun se on niin vihainen. Koska Simsissä ne voi tapella. Mutta joo, moi. Okei. Okay. Kiva, etteivät laamavitsini tunnu sinusta kulahtaneelta. Okei, okay. Laamavitsejä. Aha, kerhot, kutsu kerhoon. Hei, haluatko tulla meidän kerhoon? Mä tarvisin vaan noita kumppaneita sinne, niin... Haloo? Haluatko tulla kerhoon? Miksi sä näytät noin vihaiselta? Sinähän tulet siihen minun kerhoon.
Ei muu todella minua varten. Mähän pystyn täältä lisää sen siihen, eikö pystykki? Kalle Haapala, sinähän tulet. Sinulta ei kysytä. Aloitan kokoontuminen. Oh my god, onks täällä jossain sänkyy? Kysymysmerkki. Suihkua oisko? Ei. Okei, no sitten me tehdään tätä sänkyy. Laitetaan tollanen sänky. Vau. Oho. Tapahtumapaikkoille valmis, ei se haittaa. Ja pitää mennä sitten näköjään kotiin. No siellä on nyt sänky. Se jää nyt tuonne. Meillä soittaa tuntematon. Elämä on jo ollut vähän sekasortoista viime aikoina. Tarvitsen tilapäisen majapaikan. Okei, meille vaan. Mä en tiedä, kuka toi edes on, mutta kukas tänne on tulossa? Ei! Flex. Markus Flexinkaa meillä on jo mun mielestä. Eiks niin, että meillä on Flexinkaa lapsia jo? Vai onko? Sukupuu. Onko jonkun sukunimi? Flex. Goottila. Flex. Fabian Flex. Ja joo. Oliks meillä vain yksi? Fabian Flex. Voi voi voi, Markus nyt tulee tänne yöpymään. Tosi kiva, hei. Ihan sama. No, aloita kokoontuminen. No niin, jäsenet tänne vaan. Oh my god, mitä sä teet siellä? Ehkä hän voi olla vähän aikaa siellä. Mä katsoin, että mitä täällä sängyssä tapahtuu, mutta no. Täällä on nyt tää, elikkä otetaan täältä romanttinen. Pitääkö sä ottaa täältä kerho? Ja mihin se meni se mies pesemään tätä? Tää yksi vauva on täällä. Joo. Meillä on näköjään kerhotoimintona toi etsiä hiivoa. Nää tulee vaan tänne siivoo. Mutta miten me päästään nyt niinku tekemään se vauva, kun se ei oo täällä missään? Vai onko se sen takia, kun tää on nyt niin surullinen tää mun tyyppi? On kyllä vaikeaksi tehty, kun mun mielestä se niinku on aina ollut tässä. Suoraan sängyssä. Oho, onks toi joku poliisi, eiku mikä asu sillä? Onni. Juttele kerhosta vuuhuun. Mennään nyt juttele Onninkaa. Mitä sä otit kuvan, meidän lapsesta vai itsestäs? Mä en tiedä. Kutsu paikalle. Tule tänne. Meillä taitaa muuten olla nää... Ei vitsi, mun on pakko korvaa nää. Meillä on molemmat vessat rikki. Pakko korjaa noi vaan. Romanttinen flirttailu. Täällä ei niinku... Onko se nyt sen takia, kun tää on surullinen tää tyyppi? Kuka on kuollut edes? Mä en tiedä. Vuuhu on ainoa porukka, johon haluan kuulua. Kukaan ei voi olla parempi johtaja kuin Lucy. Oh, no niin, kiva. Mutta miksi me voidaan nyt mennä tekemään niitä meidän kerhojuttuja, mitä meidän pitäisi tehdä? Miksi tää bugaa tää peli? Ja joku nainen on tulossa tänne juttelemaan. Iloinen esittely. Voitko sä sanoa sille moi? Joo, no niin, sinä parannat minun päivääni. Kutsu kerhoa vuuhuu. Oho, onks noin yhdessä? Mitä sä naurat? Tietysti haluaisin liittyä. No niin, yritä saada vauva. Miksi kukaan, kenenkään muunkaan me ei voida? Nakamura. Me ei olla ikinä mun mielestä... Mut itse asiassa ei kai me olla nyt onkaan. Miksi toi flirttipalkki meni noin? Mun täytyy nyt taas tarkistaa. Nakamura, ei oo kyllä. Meillä ei ole tonkaa lasta, joten menkää nyt tekemään se lapsi. Tehdäänkö vauva? Mitä täällä tapahtuu? Miksi toi... Toi vaan niinku jotain tollasta, tiettekö? Ensisuudelma. Voitteko tehdä jotain? Oh my god. Sims oikeesti. Ja toi lakastus erittäin oudosti. Menkää nyt tekemään se vauva. Haloo. No, kummankaan sä nyt haluut sen? Yritä saada vauva. No mennäänkö me tekemään vauvaa? Kun toi, okei. Hän juoksee täysiä sinne. Elikkä hänen nimensä on Onni Riceboy. Okei, mä lisään sen listaan. Mun listassa on Mike Riceboy. Tehtiinkö me viime jaksossa lapsi Mike Riceboyn kanssa? Koska nythän meillä ei ole, tää ei tunne ketään sellaista henkilöä mun mielestä. Joten joo, tää ei mun mielestä ei tunne mitään toista Riceboyta mun mielestä. Mutta joo, sinne vaan ja nyt korvataan toikin. Meillä on vähän vielä rahaa kuitenkin. Mutta mun täytyy ihan katsoa sit viime jaksosta, koska mä en tiettäkö muista. Mä en kattanut sitä kokonaan, mä vaan niinku skippailin siitä. Niin mä en muista, oliks Lucy raskaana viime jaksossa. Koska tällä hetkellä hän ei siis ole raskaana. Että mä en niinku uudestaan etsinyt sitä miestä. Mutta luultavasti, toivottavasti nyt on raskaana. Meillä on 2, 4, 6 mieli. Meillä mahtuisi 2 vielä. Katsotaan, jos sä oisit raskaana, niin olisi tosi kiva. Mene tekee se testi, anna se. Onkohan toi muuten bugannut tonne? Mä en ole ihan varma, mutta katsotaan. Elikkä, aha, eikö sä ole raskaana vai? Mitä täällä tapahtuu? Sylvi on todella nälkäinen. Tää ei nyt niinku...
Joo, otat sen vauvan sieltä, annat sille ruokaa. Osaat se itse, joo, se osaa ruokkia sitä kuitenkin. Se raskaustesti, se ei tehnyt sitä niinku kokonaan. No joo, ihan sama. Koitetaan nyt katsoa, eli nyt on siis sunnuntai, eli tullaan unelmoimaan suuria. Tekikö tämä silloin sen? En ole varma, mutta pitää saada taso 2 ja mun mielestä piti saada taso 3 jopa. Eli unelmoidaan pari kertaa, siis tämä on mun mielestä niin naurettava bugi, ettei mitään rajaa. Että miten toi voi edes mennä tolleen? Mä en niinku tiedä, kun siis tämän pystyy kai tehdä niinku näin lapsillakin. Tullaan vaan unelmoimaan suuria. Tää on tehnyt itse asiassa noin jo. No mut toisaalta me voidaan kehittää tällä myös. Unelmoi... Mitä? Se on raskaana. Okei, hyvä, hyvä. Ihanaa. Hyvä Lucy, hyvä. Uskomme sinuun. Hyvä toi Markuksen matkalaukkukin on täällä. Mites näillä? Näillä noi taidot. Tälläkin on taso 2 jo. Oliks nää... Kiva kun nää on niinku nollaantunut, kun musta tuntuu, että nää oli silloin tehnyt, tiettekö te? Taso 2. No, tehdään nyt tällä sitten. Tullaan unelmoimaan pari kertaa suuria sullakin. Katsotaan, onko se sama juttu. Vai itse asiassa, eikö tässä menee vaan motoriikka? Ei se itse asiassa olekaan lapsilla. Kehittää vastuullisuutta. No lapsilla se ei toimi. Se toimii vaan niinku, okei. Okay. No, mä en muista mikä lapsilla oli se niinku parhain, mutta eipä nyt ole niin väliä. Oliko se tehnyt läksyt? Olit. Elikkä nyt voitais vaan odottaa, että nää niinku lähtee sinne kouluun. Tällä nyt, mikä taso? Sulla oli nyt 3 jo valmiina. Ja joo, elikkä laita vaan kaikki nukkumaan, koska musta tuntuu siltä, että kaikki tarvii vähän unta täällä näin. Voitais muuten päättää se kerhotapahtuma. Ne voi lähteä kaikki nyt kotiin ja itse asiassa niin, joo. Siis näillähän ei näillä vauvoilla ole sänkyä, niin sen takia on siellä lattialla, kun mä siinä viime jaksossa laitoin nämä sängyt tähän. Ja sit mä laitoin tänne kehdot. Ja nyt, oh my god, tässä merkittää rahaa niihin. Simsis, noiden sossutyyppien pitäisi kyllä antaa tällaiset kehdotkin näille. Paljon nämä maksaa? 200. Otetaan nämä vähän paremmat tänne kuitenkin. Elikkä mahtuuko tänne 2 tälleen vierekkäin? Noin. Ainakin tää näyttää, että ne mahtuu tohon, niin laitetaan tohon. Ja sitten pitäisikö se moi lelukaari myös olla? Mistäs mä löydän sen? Tossa, tohon noin keskelle lattiaa. Ai niin, voitais muuten katsoa, miten näillä oli nämä. Mä kysyin teiltä vähän vinkkejä, että miten mun pitäisi tehdä nämä. Niin jotkut sanoi, että jotkut vaan odottanut, että nämä ikääntyy. Ja mä en tiedä, mä en jaksa odottaa ehkä, niin mä voisin tehdä silleen, että kun jotkut sanoi, että kun on 5 merkkipaalua esim. Ja sit jotkut tekee silleen, että jokaisessa kategoriassa on 1-2. Ei kun siis jokaisessa... Vai oliko se jo 1-2? Niin voitaisiin tehdä silleen, että ainakin että jokaiseen kategoriaan pitää saada vähintään 1. Katsotaan kauan siinä kestää. Et jos siinä kestää sille ihan ok aika, niin sit mä teen silleen, että jokaisessa näissä pitää vaan olla 1 merkkipaalu, koska eikö se ole sitten 5? 1, 2, 3, 4, 5. Joo, eli jos jokaiseen tulee 1, niin sitten saisi ikääntyä. Mutta katsotaan, että kauan siinä menee, koska tällä esimerkiksi, niin tällä puuttuisi esimerkiksi 1 vaan. No katsotaan sitten, kun tää saa sen, että eikö mä silleen mieluummin, että jokaisessa pitäisi olla vaikka 2, niin sit se ei ole tietysti liian nopeeta kuitenkaan. Mutta nää nyt on täällä, kun tää ei pysty niinku, kun nää ei pysty ryömiin tai mitään liikkuu ite, niin tää on nyt vähän ongelmallista. Mutta pidetään vaan pikakelauksella, niin nää lapset pääsis sinne kouluun ja saatais just tääkin ikäännytettyä. Ja tällä pitäisi katsoa lasten kanavaa sitten, ja kelatkaa, kun sais vaikka 3. Mä tarvisin sen hedelmällisyysjutun, mutta niin illallisjuhla. Mä en nyt tiedä, pitäisikö mun niinku tehdä toi. Napsata puhelinta ja kai tällaista saa tehdä, jos mä niinku teen ton nytte. Mun pitää saada hopeeta siitä. Suunnittele sosiaalinen tapahtuma eli illallisjuhla. Heräppä nytten, järjestetään se nytten. Nyt on sopivasti ilta. Jos mä saisin ton kato tehtyä, eli vauvajuhlat, ai niin, mä en ois tommosiakaan tehnyt. Illallisjuhlat ja sitten maanjärjestäjä ja vieraita. Otetaan nyt vaikka meidän pari lasta tänne ja jeiden, ei... No, onks tollanen? Tollanen on varmaan pakko olla. Ja me pidetään se meidän kotona. Ja alkoiko ne nyt joo? Mutta tätä drinkkejä jutella, ei vitsi, kutsu syömään noita. Toivottavasti tää nyt onnistuu, koska mä pitäis saada niinku hopeeta. Tällä hetkellä meillä on se tossa niinku alkuvaiheessa, että se on niinku pronssi. Eli tee drinksuja. Meillä ei ole drinkkipöytääkään. Juuruks mä oikeesti vauvahaasteessa ostaa drinkkipöydän? No mä laitan sen nyt tänne ja sit mä tuun tällä tekee. Tee drinksu simelle. Tehdä
tehdään vaikka tuolle Markukselle drinkki. Eli mun täytyy tehdä 3 drinkkiä, sitten järjestäjän tulee seurustella vieraiden kanssa, sitten kaikkien pitäisi kuunnella stereoita samaan aikaan, eli käynnistää sitä tai hiphoppi soimaan. Taso 3 luovuudessa. Voitko sä tulla nytten? Ei tää laittoi jonkun... sä imettää täällä. Hyvä, täällä on illalliskutsu. Mä vaan täällä vessassa imetän. Mutta siis sillä on mekko päällä. Mä en oo nähnytkään tän näitä asuja ollenkaan. No niin, se lapsi on ok, hoida baaria. Ei, kun meidän täytyy laittaa siis täältä tää. Tää tekee niitä drinksuja. Elikkä meepä nyt tekemään vain, koska halutaan tehdä niitä drinkkejä. Missä sä oot? Siis miksi tää on näin jotenkin vaikeeta? Pääset sä nyt tänne? Nyt se vaihtaa se illallisasun pois. Joo, joo. Tee drinksu Simille. Eikö mitä ihmettä tää nyt tekee? Siirretään tää nyt tänne etupihalle, niin on vähän lähempänä. Tee erikoisdrinksu. Mun pitää tehdä... Eikö, se näköjään teki, se on... Okei, mä sain sen tehtyä. Siminen pitää syödä samaan aikaan. Mun täytyy nyt jutella näille vaan. Kiitos saapumisesta. Oliks tää... Mä en muista, ketä mä edes kutsuin. Mä kutsuin yli pari vierasta vaan. Mutta jutellaan sen kanssa. Mä oon muuten raskaana tässä, tuli vaan mieleen. Ja keskustellaan jostain väriteorioista. Saatiin toi tehtyä, sit pitää kertoa vaan vitsejä. Okei, tää on helppo tehdä. Vitsaile takavuosista. Me ei juttele sille, vai voit jutella tolle, vai kelle sun täytyy vitsaile räästä? Yök! Tuolta vielä hauska vitsit vitsaile politiikoista. Noin. No niin, nyt me saadaan jo hopeeta. Elikkä mä voin ilmeisesti nyt vaan lopettaa nää suoraan. Elikkä joo... lopeta etuajassa. Me saatiin se tehtyä. Nice. Okei, upeat illallisjuhlat. Saavuta taso 4 ravintolauralla. En mä voi tehdä noita. Voi joku. Mä luulin, että toi olisi ollut helppo, tietysti, kun me halutaan se hedelmällisyyspiirre, tavoite. Mä en tiedä, mitä näitä mä voin tehdä. Pitäis mun nyt tehdä sit se joku maalausjuttu, mutta oota, eikö siinkin ollut jotain, mitä mä en voinut tehdä? Ja sen takia mä... Eiku, ei. Mulla ei ollut sitä. Okei. Me vaihdetaan nyt sitten tähän. Maalaan 5 tuntia, ne on tehty. Myy keräilijälle, eli meidän pitäisi olla vaan inspiroitunut, mutta mä en nyt muista, miten senkään sai. Mutta tää nyt tekee täällä kaikkea ihan muita juttuja. Pitäisikö meidän laskea ne lapset vaikka tänne, eli Sylviä tonne sänkyyn, koska se on tuolla lattialla. Pääset ekaa kertaa sänkyyn, lapsonen. Vai? Okei, hän imettää sitä. Tai on hyvä, että nämä osaa tietysti itse hoitaa näitä lapsia, että ei ole siihen puoleen niin kuin mitään ongelmaa. Olisi kyllä hyvä, että me saataisiin noin ikäännetettyä, koska jotenkin ihan oikeasti, mistä täällä hajoaa kaikki, voinko vain kysyä. Korjaa. Meidän täytyy nyt korjaa koko ajan täällä kaikki. Meidän äitin pitää kyllä mennä nukkumaan. Äiti menee nukkumaan nyt sänkyyn sinne, niin... Meillä on muuten päivystysosi, mä voisin melkeinpä myydä noita. Minkä takia sä et voi mennä nukkumaan? Miksi sä et voi mennä nukkuu? Häh? Oh my god, tarttuminen. Hyvä, hyvä, se oppii siellä kaikkea ja tää äiti ei opi mitään. Voitko mennä nukkumaan? Elikkä sä opit tarttumaan. Onko sulla kuinka monta niitä jo? Täältä... Okei. Täällä menee kyllä hyvin tää. Eli itse asiassa tähän ei voi tulla muuten 2, koska sehän on niinku syntynyt. Sen takia joku sanoi 1-2. Eli tohon 2, sitten tähän 2 ja tähän 2 pitää saada. Joo, mä tajusin, että eihän toi voi tulla 2 tohon ylimpään. Toi baaripöytä muuten, pitäisikö myydä? Me ei enää tarvita tota. Me tehtiin turhaa toi juttu. Toisaalta se ei ollut turhaa, koska me saatiin kuitenkin ne pisteet 410. Ja siis meidän tavoitehan on saada 3 000. Meidän pitäisi vaan tehdä näitä juttuja koko ajan. Syö ruokaa, okei. Kuvitelkaa, että äiti haavelee siitä, että se saa syödä ruokaa. Tää on aika surullista. Sä voit mennä syömään jogurttia. Tää niinku hoitaa vaan näitä lapsia. 1200! Ei mulla ole varaa! Ja nyt mä voin totakaan tehdä, kun tää on liian tukala. Hieno motoriikka. Kyllä tossa menee joo. Toi on ehkä ihan hyvä, miten mä pläänasin ton. Siinä kyllä kestää jonkun aikaa, mutta joo, toi ekan kerran saa helposti, kun laittaa vaan kylpyyn. Ja me ostetaan toinenkin tällainen matto, niin nää voi samaan aikaan sit niinku kehittyä tässä. Elikkä laita, ei tavaraluetteloa, vaan lasketaan toi kumpi lapsi, toi Steve. Joo, otetaan Steve siitä, sit syödään toi jogurtti, kun sä haaveilit syömisestä. Tee maalaus valmiiksi, nukkuu. Se haaveili sit syömisestä ja nukkumisesta, oi voi. Mike Ricepois pysi mennä treppeille. Me melkein tehtiin sen kanssa vauva niin kuin viime jaksosta tai jotain, en tiedä. Mutta joo, katsotaan, eli sä sait 7, okei, se et saanut edes sitä ylempää arvosanaa. Sä et voi tehdä läksyykään vielä. Katso televisiota. Ja nääkään ei varmaan voi, joo, näin voi tehdä myöskään näitä. Nää toi jotain piirustuksia, laitaa vaan seinälle, nää on ihan söpöjä kuitenkin.
Toiks säkin? Joo. Sitten meidän pitää tehdä meidän kouluprojektit, eli aloita huolellinen työskentely. Ja sit me laitan sulle tohon, ja sinä teet myös, ja sitten vielä sinä. Noille ei mun mielestä ole niin paljon, että noita ei edes tarvitsisi tehdä, mutta mä nyt pistän ne kuitenkin tekemään ne. Massuhetki yhdessä, koitetaan nyt, jos vähän saisi ikäännytettyä noitakin tässä. Sitten pitäisi varmaan antaa ruokaakin näille, mutta hän ruokkii sitä, ja sitten vauvanhoito. Täällä on liikaa kategorioita. Mä jotenkin ahdistaa tää. Siinä se oli se vaipanvaihto. Näitä on niinku liikaa näitä tommosia. Mun mielestä oli viimeksi, tää oli paljon simppelimpi. Nyt kun on lisännyt näitä kaikkia kategorioita, niin mun mielestä tää on niinku vaikeampaa nykyään tehdä nämä kaikki jutut. Vaihda se vaippa ja sitten tehdäänkö se masuhetki juttu. Ja sit sen jälkeen me lasketaan se tohon. Metsä tekee sen kanssa ulos sen. Mut joo, tää kehittää jotain juttua tässä näin. Noin vauvat on kyllä niin söpöi Simsissä, mutta yritetään nyt saatais toi. Tässä jaksossa kyllä haluan, että syntyy noin lapset, joten yritetään sen mukaan tätä tehdä. Opiksä jo jotain? Joo, pään nostaminen. Mitäs sulla on nytten nää? Ekaa kertaa vaan yksi, eli pitää vielä masuhetkiä tehdä ja sitten viedä se vaikka kylpyyn. Tää ei ollut kylmys kertaakaan vielä. Täällä on likaisia vaipparoskia ja pulloja. Hirveetä kaaosta on kyllä täällä. Sitten laske. Laitetaan, oho, väärä lapsi. Lasketaan toi nyt tohon sitten sieltä ulkoa. Ei jätetä lasta ulos. Tule hakemaan se. Ei vitsi, se siirsi nyt on tohon väärää. Hän nukahtaa. Ei oikeasti. Se lapsi on tärkeä. Joku voi vaan vaikka ottaa sen tosta. Niinku ihan oikeesti. Mitä meillä kasvaa tää leijonakita? No niin, viepä se nyt sinne sisälle noin. Nää saa nyt tästä kehitettyä jotain juttuja. Nää voi erittäin huonosti. Nukkumaan. Oh my god, hei. Tästä ei tule oikeesti mitään. Ei tästä tule mitään. Miten nää voi näin huonosti? Toi oppi nauramaan. Nosti päätä, sit tulee kääntyminen vielä ja... Oi voi voi, mä sanon, tää on kyllä yksi työmaa tämä jakso. Eikö tota voi muuten korjata? Korvataan se sitten. Milloinkohan toi lähtee täältä? Tosta noin imetä. Tullaan ruokkii meidän yksi vauveliini siitä. Sitten me halutaan itsekin syödä, kun sä et osaa syödä. Tän Simin pitäis nukkua ja kaikkea pitäis tehdä, mutta mä nyt pidän tässä vähän pikakelauksella, kun mä yritän niinku näitä päiviä, että nää menis tiettekö vähän nopeammin. Apua, näiden täytyy kyllä tehdä nyt. Oi, sä teet läksyjä, anteeksi. Mä just otin, että toi lopettaa sen läksyjen tekemisen. Tää nukkuu täällä, mutta tän pitää tulla myös tekemään läksyjä. Mä oikeesti niin haluaisin saada kolmoset vauvahaasteet. Kelotkaa kun, että mä saisin 100 vauvaa ja mä en sais ollenkaan noita kolmosia. Ehkä mä joskus saan ne. Mut mitäs sä oot oppinut? Hei, tää oppii nyt koko ajan kaikkea. Tää nosta päätä juttu, meidän pitäis ne tehdä tästä vielä, mutta tää on muuten itseasiassa hetkonen. Täällä on jo 3 noit, 2 noita ja motoriikka, eli Steven kanssa pitää tehdä noita masuhetkiä. Tää on hyvä, kun sisko auttaa, mut sisko itseasiassa pitäisi olla syömässä ja nukkumassa. Oh my god, jos sä haluat ylennyksen koulusta. Voi vitsi, mä oon tyhmä. Tee läksyjä. Tää on tehnyt läksyt ja sit tää on tehnyt, mutta tää ei oo tehnyt läksyjä. Eikö se nopea tehdä läksyt, koska sun täytyy kohta lähteä kouluun. Lähetä yksin. Okei, hän lähtee kouluun. Mä en tiedä, ehtiikö tää yksi tehdä ne läksyt. Ehti, joo, hyvä. Te teitte ne läksyt oikeesti. Opiskele ahkerasti. Ahkerasti, ahkerasti. Nyt niiden pitäisi saada se, kun toikin on tossa niin kuin noin hyvänä. Se taisi olla niiden ensimmäiset koulupäivät ja ikinä ekan koulupäivän jälkeen toi ei nouse. Masuhetki yhdessä sinun haisevan vaipan kanssa. Oh my god, eihän meillä 24 tuntia aikaa maksaa, niin kuin katkaisemme veden. Millä mä saan meille mitään? Meillä on itse asiassa... Meillä on varmaan tää leluja. Sanoin, että meillä on leluja. Täältä voidaan myydä. Siis meillä oli 1 000 yksi moloni. Okei, täällä on leluja. Herrekuud. Nää lasten syntymäpäivälelut pelastaa kyllä oikeesti kaiken. Herra jestas. Kyllä meillä nyt jo itse asiassa riittää. Okei, huh. Oli jo silleen, että ei ole todellista. 1200. Noniin. Masu hetki siellä niin sinun kanssa. Hyvä Sylvia. Kääntyminen selälleen. Hetkonen. Kattokaas tää.
Eli tuolla on ekaa kertaa. Mun pitää viedä toi vielä kylpyyn, toi lapsi. Okei, käydään nopeasti kuumassa suihkussa ja sitten me kylvetetään se Sylvia. Vie vaahtokylpyyn Sylvia. Eli nyt me kylvetään sut, niin saadaan sut ikäännytettyä. Arvosanat nousussa 8, 8, 8. Okei. Eli sit seuraavana heti täältä suoraan niin suihkun kautta nukkumaan. Hyvin silleen normaali, että heti koulun jälkeen niin väsynyt, että pitää vaan mennä nukkumaan. Linda soittaa. Yksi malenen, niin joo, lähetä mulle sitten tonni. Jos joku ei tiedä, niin tossa silleen, että toi voi lähettää sulle tonnin, niin kuin jos sä lahjoitat sille yhden simoloonin. Mut joo, sit tää tulee suihkuun ton jälkeen. Luontoa säästävät kodinkoneet, laskut on suuremmat. No niin, merkkipaaluja saatu. Okei, katsotaas tästä nyt. Nythän on hirveä litania näitä. Melkein voisi tehdä kaikki noin, mutta en mä tiedä. Ehkä se riittää, että jokaisessa on 2, mutta elämässä voi olla vaan 1, koska se on vaan syntynyt kerran. Eli ensimmäinen kerta niitä on 3, hienomotoriikkaa 3, tota on 2 ja sosiaalisuutta on 3. Eli nyt ikäännytetään tämä. No niin, osaat sä puhaltaa? Vieläkin toi mies on täällä. Räkää vaan lentää tuohon kakun päällä. Noin, lisää synttärikynttilät olin laittamassa. Eli siitä tuli, ei vaativa. Aurinkoinen. Oi voi, lisää synttärikynttilät. Oo, se pöyttäkää. Moi, ihonan näköinen pikkunen tuli siitä. Siinä on synttärikynttilät vieläkin. Make sense, mut joo, laitan toi kakku nyt tonne. Ja eiks niin, että sulla oli vielä jotain juttuja? Eli eikö hetkonen, onks tälläkin? Eikö toi? Pitää vielä yksi masuhetki tehdä tonkaan. Tääkään ei voi tehdä läksyjä. Tää voi syödä. Noin, ruokaa. Niin sitten ehkä mieliala paranee. Miksi ne ota ikin pikaruokaa? Ne aina alkaa vaan tekee hirveästi. Hei, se oppi. Eli katsotaan merkkipaalut. Eli noita on 4, 2, 2, 4. Okei, ihanaa. Me voidaan nyt ikään nyt tähänkin tässä. Kyllä tää oikeasti menee ihan hyvin. Tosta noin kakku tohon. Kynttilä apua, Lucy, äiti tuu auttaa. Mä otan sen nyt täältä itse. Steve, laitapa se toinen. Ai jaa, meillä on taaperon sänkyy täällä. Joo joo. Viime aikoina asiat eivät ole sujuneet niin kuin Belle toivoisi, huonoja uutisia yksi toisensa jälkeen. Ai se, että koko ajan tulee lapsia. Toivottavasti se ei ole tuon mielestä huono uutinen. Steven sai tehtyä noin läksyt ja hetkonen, onko tämä valmis tämä projekti? Mä en tiedä kenen toi oli, mutta itse asiassa se oli ton tytön, mutta ihan sama. Auta projektissa, älä itse ota vaan sä otat sen, ei aloiteta alusta. Laita tavaraluetteloon ja sitten työskentele huolellisesti ja nyt se ikääntyy. Miten me saatiin? Joku bonuspiirre. Tyytymätön vauva. Oh my god. Mut me saatiin sit hurmuri. Tyytymätön, ei. Se Markus vaan laula. Vai kuka se oli? Joku flex-tyyppi vaan lauleskelee tuolla. No niin, te pilasitte sen kakun! Nyt me joudutaan leipoa uusi kakku. Apua, mun on pakko tallentaa tää, kun äsken tossa kesti jotenkin pitkään. Ai niin, joku sanoi muuten, testataanpas. Jos puhuu tälle, niin kuulemma kehittyy puhuminen tosi nopeasti, niin testataan. Eli tullaan höpöttelemään tolle Nallelle. Katsotaan, en tiedä, että kuinka nopeasti se kehittyy, mutta näillä piti olla siis... Oho, mitä? Onks jotain muita? Oisko lapsille jotain, miten toi kehittyy nopeammin? Mitä ihmettää? Siis eihän tässä ole mitään järkeä. Okei. Hyvä juttu. Kiva tietää, että täällä on tällaisia hommia. No niin, tuppa tekee läksyt nytten. Sit sä voit tehdä myös läksyt ja sä voit tehdä lisätehtäviä, okei. Okei. Kyllä tää menee erittäin hyvin, kuulkaa. Elikkä, joo, hän tuhoaa tuolla meipä nyt halimaan vaikka höpötetään tolle muuten pari kertaa, niin saadaan toi kehitettyä. Eli sit meillä on nyt jo heti yksi tämmönen täynnä. Miten toi voi mennä noin helposti? Jep. Höpötä vielä kerran sille, niin menee täyteen toi. Noni. Siis tossa meni tosi vähän aikaa. Sit meet nukkumaan. Sitten tekeekö nää nyt ne läksyt, lisätehtävät esimerkiksi. Nytten noin lapset lähtee kouluun ja tällä mä kehitän ton puhumisen tässä. Elikkä ahkerasti. Ja sit kohta äiti synnyttää ja kaikki on erittäin hyvin. Stella lähtee kouluun ja kaikki lähtee ja hyvää työtä palautti. Toi ehkä saa muuten 10, että toi voi ikääntyä. Pitäisikö täällä yrittää siivoo?
Katsotaan näiden taitoja. Tuolla on nyt kolmosena, että nämä täytyy nyt ensi jaksossa sitten kehittää. Näitä mä en nyt ehkä saa luultavasti kehitettyä, mutta voidaan vaikka pinota tota. Jollain meidän lapsista pitäisi muuten olla se tabletti, mutta mä en tiedä missä sekään nyt on. Mutta jollain se varmasti löytyy. Mitä? 8, 8, 8. Tämä on erittäin mälsää. Okei, no nyt me otetaan vaan Lusin synnytystä. Kukaan näistä ei nyt päässyt ikääntymään. Mä heitän ne vaan tiettekö nukkumaan, koska nämä voi niin huonosti. Mä tajun, miten tämä ei saanut, kun tämä sai tehtyä kouluprojektin ja kaikki. Mutta ei mitään hajua. No niin, synnyttää. Mahtavaa. Ja me tullaan synnyttämään nyt heti. Mä en jaksa odottaa. Eli nyt tullaan synnyttämään. Ai ei voisi tallentaa peliä, kun Sim synnyttää. Okei. Elikkä nyt syntyy lapsia. Meillä on mun mielestä 33 lasta tällä hetkellä. Ja nyt toivotaan, että tulee kaksoset. Koska oikeasti siinä on kaksi sänkyä, että tämä peli olisi silleen, aa, se haluaa kaksoset, joten please. Ja meidän lapsen sukunimi pitää olla siis Rice Boy, eli riisipoika. Mutta joo, katsotaan. Mielenkuvitustaito saatu, okei. Tyttö, Rice Boy, laita vaan Rachel. Oh, jes, vielä yksi tuli. Rice Boy. Laitetaan vaikka Roy. Mä kirjoitan sen Roo, mutta se sanotaan Roy. Okei, me saatiin kaksoset. Sepö, mutta mä en jotenkin tykkään näistä Simsin vauvoista. Vasta syntyneet, ne muutti näitä, ne ei mun mielestä ole enää söpöi. Ne on vähän niinku, en mä tiedä, ja hän taas pissasi alleensa. Mutta joo, pitäisikö mulla nopeasti tarkastaa paljon meillä on lapsia? Okei, meillä on siis 34 lasta. Mä jotenkin luulin, että meillä olisi 33. Ja että nyt tuli kaksoset, että olisi niinku 35. Mutta ilmeisesti meillä on 34 lasta. Mä en tiedä, oliko itse asiassa taisi olla muuten viime jaksossa silleen, että viime jaksossa syntyi niinku yksi lapsi. Tai en mä en itse asiassa tiedä. Mutta jos mä nyt oikein laskin, niin 34 lasta sadasta. Eli menee vielä 500 vuotta, että me saadaan tämä haaste tehty. Toivottavasti piditte videosta, heitä ne motipelkut mulle pystyyn tämän sarjan kanssa. Mä unohdin, kuinka kaaosta tämä on. Nyt saveit on up to date, eli voin jatkaa tämän kuvaamista useammin. Mulla oli vaan se kynnys aloittaa tämän kuvaaminen, kun piti niin kuin, saada kaikki silleen, miten oli viimeksi. Mutta mä en ole varma, onko mä mennyt laskus jotenkin sekaisin. Mutta 34 lasta ainakin sukupuun ja näiden kuvien perusteella. Mutta me nähdään ensi videossa. Toivottavasti piditte tästä videosta. Moi moi!